terve pitkästä aikaa. Tämä kesä on kyllä ollut semmoinen, että ei ole oikein ollut intoa motskarihommiin eikä kuvaushommiin varsinkaan. Kerran kuukaudessa on tullut yksi reissu tehtyä ja loppuajalta mopo seisonut pihamaalla. Ja yhdeltä reissulta taitaa olla videomateriaalia toukokuulta, mutta siitäkään en ole saanut aikaisemmin tehdä mitään. Nyt sitten arvelin, että tehdään nyt perkulle yksi reissuvideo ja ruskareissu samalla ja sitten Itä-Lapin historiallisia kohteita, lähinnä Savukoskelta. Ja tuosta Rovaniemeltä läksin Kemijärvelle pää ajelemaan ja en ole ikinä ajanut tästä Misiinkylän kautta, niin täältähän löytyi heti tämmönen kohde, mitä en ole ennen nähnyt. Ja tämä nyt ei ollut mulla suunnitelmissakaan, kun tämä tuli ihan sattumalta. Kärväsvaaran rautakaivos on tässä ollut vuodesta 59 vuoteen 67. Potanmäki Oy on sitä kaivelurautaa tuolta maalta. Tuossa on tuo torni ja sitten tuolla on tuo allas tuolla ja sitten siellä on maa-alla tunneleita, mutta ne on kaikki täyttynyt veellä ja aijattu on tuo alue, mutta siellä oli reikä, jos sinne jänis vaikka menee. Pääsee sitä kurkkimaan ihminenkin. Ja tästä jatkan Kemijärvelle siellä tankkaille ja sitten ensimmäinen varsinainen kohde on Suvannon kylä siellä Pelekosen nimen lähellä. Siitä me monta vuotta jo suunniteltu siellä käydä katselemassa ja poristapa siellä sitten lisää. Ja tuossa en nyt kiireessä varsinaisesti lähtenyt, mutta unohtui tämän helekkarin kameran tuo teline, niin me en saa nyt ajoaikana kuvattua mitään, että tästä nyt tulee semmoinen moottoripyörävideo, missä ei ajeta moottoripyörällä. Yrittäkää kestää taas kerran tämä, mutta yritetään nyt sitten näitä kohteita vähän esitellä tarkemmin tai paremmin kuin aikaisemmin. Tulostin oikein monta sivua tuolta materiaalia, että ei tule nyt väärää tietoa, saa lukea suoraan lapusta. Mutta tästäpä se tämä reissu alkaa. Nyt ollaan Kitisen rannalla ja tuolla vastarannalla näkyy se Suvannon kylä. Tuossa näkyy silta, joka menee yli tästä Kitisestä. Ja minä seison nyt vanhassa lossirannassa. Tuolla on toisella puolella samalla kohtaa laituri. Ja ennen kuin tuo silta on tehty, niin tässä on mennyt lossi yli. Ja tuossa on museolossi tuossa vähän matkan päässä. Ja käympäs katselemassa, miltä näyttää museolossi. Niin, Kessulla ollaan liikenteessä. Yamahalla ei ole tullut tänä kesänä kyllä ajeltua. Eipä juuri yhtä. Olisiko tullut 1000 kilometriä täytä ja niistä on vaimo tainnut ajaa suurimman osan. Minä taisin yhden reissun käydä tuolla päiväseltään Jokmokissa syömässä hampurilaisen. Siinäpä on katoksessa museolossi. Tämä lossi on tässä paikan päälle rakennettu vuonna 1960. Ja 76 vuoteen asti on tällä lossilla menty yli tästä Kitisestä. Ja sen jälkeen on tullut sitten semmosia ihan niinku tehastakoisia lossia. Yksi on ollut siinä välissä. Lukiko tuossa nyt 20 tonnin lossi ja sitten sen jälkeen tullut vielä yksi lossi, 33 tonnin lossi. Ja silloin kun tämä lossi on liikennöinyt, niin eihän tuo ole niin leveä ollut tuo Kitinen tuolta kohdalta. Että sehän on ollut silloin tällä kohdalla niin vapaa tuo joki, mutta nyt siinä on 10 kilometriä alavirta, niin Kokkosnivan voimalaitos ja sen takiahan se on leventynyt tuo joki, se on niin kuin pato allasta. Puusta on tehty tuo lossi ja tervattu ja millelle kreosoottiöljyllä voijeltu tuo. Kyllä varmaan kellus vieläkin. No nyt ollaan joen toisella rannalla, eli Suvannon kylässä. Ja täällähän on just näitä vanhoja taloja. Mäpä luen, mitä museovirasto tästä sanoo. Suvannon erämaakylä Kemijoista haarautuvan Kitisojen varressa on Lapin pohjoisimpia
talonpoikaiseen omavaraistalouteen perustuvia kyliä 1600-luvun pysyvän uudistusasutuksen äärilaidalla. Kylän rakennuskanta on kokonaisuudessaan säästynyt toisen maailmansodan tuhoilta. Rakennuskanta on suureksi osaksi peräisin 1800-luvun loppupuolelta ja 1900-luvun alusta. Kaikkiaan suvannossa on säilynyt toista sataa ennen sotia rakennettua hirsirakennusta. Näistä 20 on aseenrakennuksia. Ja tässä näitä on vaikka kuinka paljon. Tietenkään mä en koko kyllä ajanut läpi, kun tulin tähän satamaan, mutta tuollakin näkyy noita taloja. Vanhin on Hiltusen 1700-luvulla rakennettu päärakennus. Suvannon kaksikerroksinen koulu on vuodelta 1928. Kitisen ylittävä silta valmistui 1990-luvun alussa, eli tuo silta, mitä me äsken tuossa ylittiin. Ja Suvannon kylä on luokiteltu valtakunnallisesti arvokkaaksi maisema-alueeksi nimeltään Suvanto. Ja tuolla Lossirannassa oli infotaulu. 1950-luvulla täällä on ollut 159 asukasta ja nykyisin joku 30. Ja nyt en tietenkään tiedä, mikä näistä on se Hiltusen talo ja mikä on kenenkin talo ja mikä on se vanha, mutta tuommoisia vanhoja isoja hirsitaloja, pitkiä. Katot on laitettu, huopakatot on kolmio, rimakatetta näkyy niissä ja jossakin peltikattoa ja on ikkunanpieliä maalattu ja muuta. Ja tämmöisessä paikassa olisi mukava tutustua ihan sille, että käydä kahtelemassa tarkemminkin. Nyt ei ole semmoisen oikein aikaa ja eikä varmaan se onkin. Me vähän luulet, että tässä saattaisi kesällä olla jotakin ihan apastettuja kierroksia. Joku kahvilakki tuolla oli. Eipä ajelen tuon kylän läpi tuossa ja katselen, että mitä siellä näkyy. Siinäpä se on Kokkosnivan voimalaitos. Ei toi nyt mikään kovin isoa. Tuossa patoallasta. Tuolla on komeen näköinen. Ei tietenkään kameraan näy, kun et zoomia, mutta tuo pyhä tunturi näkyy tuolla horisontissa, niin on se aika korkea. Tuli pari turistia Keski-Euroopasta, oli tyttö ja poika ja kaksi pakettiauto. Vissiin nuotiota virittelivät siinä. Tuulema on alkanut. Tässähän muuten tämä Kitinen laskee Luiron kanssa yhteen tuossa jonkun matkan päässä. Ja no sitten ei mene kauan, kun se Kitinen ja Luiro yhtyy. Niin sitten tulee Kemijoki Savukoskelta ja sitten siinä kolme virtaa isoa yhtyy. Ja sitten se alkaa näyttää jo oikeeta joelta. Tuohan Luiro, kun tuossa kohta yhtyy tähän Kitiseen, niin se onkin ovella tappaus. Nimittäin tuo Lokaan tekoallas, kun on aikoinaan tehty, niin sehän on Luirojoen vettä. Ja sinne on tehty pato. Ja sittenhän sitten jonkun verran päästetään sitä vettä siihen Luirojokkeen. Mutta sitten on kaivettu se Vuotson kanava. Ja se Lokaan vesi menee sitä Vuotson kanavaa pitkin tuonne Porttipahdan tekoaltaaseen. Ja Porttipahdan tekoaltaasta se tulee tähän Kitiseen. Eli tavallaan Luiron vesi tulee nyt kahta kautta tähän. Kitistä pitkin ja Luiroa itseä pitkin. Että tämmöstä knoppitietoa, jos ketään kiinnostaa. Huomenna muuten käyn siellä Lokaan rannalla kahtelemassa vähän yhtä jutskaa. Mutta nyt ajan Savukoskelle ja majoitukseen. Aavemainen tunnelma. Yksinen täällä hotellissa, Samperin Savotassa. Respa on kiinni, keittiö on kiinni. Täällä ei ole minkäänlaista toimintaa muuta kuin sängyt. Tuolta piti kylältä Lyytinpupista käydä hakemassa avain. Tähän toimitetaan aamupala. Sitten me kysytään, onko täällä saunaa. Sitä on. Sen kun panet päälle. Sauna. Täältä ja
itsepalvelusauna. Tuolta kun napsaatte virrat päälle, niin kuulemma puolessa tunnissa on sauna lämmin. Joopa joo. Tämä on kyllä aika itsepalveluhotelli, mutta jos oikein rehellisiä ollaan, niin minun mielestä hintakin olisi pitänyt olla kyllä sitten ihan jotakin muuta. Se oli nyt 71 euroa ja jos itse pitää saan rämmittää ja ei saa olutta esimerkiksi ostaa, niin kypärä kaljaa olisi nimenomaan just tänä päivänä tehnyt mieli. Niin hinta olisi ollut ehkä 50 parempi hinta. Raksuja saa kuulemma syödä ja kahvia keittää ja teetä juu. Joopa joo. Taidankin tehdä sillä tavalla, että aamulla keitän termospullollisen kahvia. Perkele. Juon koko päivän tuolla mitä. Koko raha ei sitä juon kyllä huomenna kahvia. Pysähän vaikka varttitunnin välein kuselematta. Nyt sitä juu vaan kuule sitten saakeli vietiin. No, puoli tuntia nyt odotellaan tässä, että se sauna olisi lämmin. Sittenpä saunaan. Niin, sanoi se tyttö, että kun ei saatu kokkia, niin sen takia on kiinnittämä. Hetkinen. Kuuluko tuolta semmoisen kolmipyöräisen ääntä? Pirus tuli ne kaksoset tuossa ja huutamaan sitä Red Roomia, niin sittenhän mulla pitää ottaa kyllä joku tyyni ja viskata niin. Taitaa olla parempi lähteä turvaan tänne omaan huoneeseen. Huomenta, Samperi Savotasta. Yö on nukuttu huvin ja aamupalaa syöty ja nyt lähdetään sitten päiväkierrokselle. Ensiksi tuosta käyn tankilla ja sitten lähden tuonne Kivitunturista ohi, niin sieltä löytyy semmoinen kuin Tarkkalan erämaatila. Tästä on 25 kilometriä. Tankillepa ihan ensin. 2,30 litraa 95. Rovaniemellä oli euro 98. Aika isot erot, mutta täälläkin on Savukoskella ongelma ollut se, että kun tää oli välillä kiinni tämä huoltoasema. Niin se on tietenkin parempi, että saa kallistakin bensaa, kuin ettei saa ollenkaan bensaa. Tosiaan tämä huoltoasema tästä on loppunut ja tässä on vain kylmäasema enää. Ja tuossa kylällä on kyllä se Motocraft-huoltoliike, niin siitä saa kyllä öljyä ja jotakin yksinkertaista varaossa, jos tarvitsee. Muun muassa akkuja, kun viimeksi ajeltiin tällä perällä, niin kaveripyörästä hajosi akku tuolla tulupiossa, niin tultiin tuolla, mikäs tämä, starttipuusterilla. Pantiin se paikalle ja sillä ajettiin tulupiosta tänne ja tuolta saatiin akku. Ei ollut aivan täysin sopiva akku, nuo navat oli eri puolella, mutta meni se väärinpäin sinne, kun vähän jatko noita kaapeleita. Semmosta. Kommeita on maaruska. Puissakin on vielä lehteä. Ei täälläkään varmaan hirveitä pakkasia ollut. Nytkin aamulla oli 5 astetta plussan puolella. Ensi viikolla se lupasi niitä kovia pakkasia. Kommea vaara tuolla eessä käsi. Äsken näkyy kyllä hienoja maisemia, mutta niin kuin aina, niin ei niitä kameralla saa vangittua. Ne on itse ajettava ja koettava. Tämä paikka on Tarkkalan erämaatila. Ja museoviraston sivulla sanotaan näin. Tarkkalan erämaatilan vaiheet liittyvät tiivisti Lapin savottaperinteeseen. Tarkkala kuuluu niihin harvoihin 1900-luvun alun rakennuksiin, jotka säästyivät tuholta Lapin sodassa. Tarkkalan ensimmäinen isäntä oli Alexander Stark, joka saapui seudulle vaimonsa ja kolmen lapsensa kanssa jo 1800-luvun lopulla ja toimi muun muassa oikeudenpalvelijana, postinkuljettajana, lautamiehenä. Sitten tila siirtyi Riikosen suvulle, kun tammikuussa 21 tilalle muutti rääteli Riikonen vaimonsa ja 10 lapsensa kanssa. Tässä on tosiaan säilynyt näitä rakennuksia ja näitä on kunnostettu sitten. Minäpäs katselen lisää tietoa. Vaikka Tarkkalan tila sijaitsi keskellä erämaata tiettömien taipaleiden takana, ei sitä asuttamisen alkuvuosina mielletty syrjäiseksi. Koko Koilliskaarassa oli vähän oikeita teitä, mutta juuri täällä kulkivat sompiot, keskeiset savottajaporotiet.
Mitäs tässä lukee? Tila on entisöity massiivisessa restaurointiurakassa Savukosken kunnan, museoviraston, työhallinnon ja Lapin TE-keskuksen toimesta vuosina 2004-2006. Kolmivuotisen restaurointihankkeen aikana kunnostettiin Tarkkalan tilan päärakennus, eli tämä, navetta, eli tuo, savusauna, aitta ja verkkovaja. Tuolla on aitta ja olisiko tuolla tuollainen punainen? Tuo voi olla se sauna, mutta ei tuo kyllä näytä savusaunalta. Tuolla on savupiippu. Savusauna on, se on tuolla ehkä tuollainen pienempi mökki. Tuolla on nimittäin joki tuolla alhaalla kohisee. Tässä lukee näin. Päärakennusta lukuun ottamatta kaikki tilan rakennukset olivat pahoin lahonneita ja huonokuntoisia. Hirsivaurioiden laajuuden vuoksi myös tilan päärakennus, eli tämä jouduttiin purkamaan ja kokoamaan uudelleen. Rakennuksen alin hirsikerta uusittiin kokonaan ja lahoja hirsiä löytyy myös seinien muista osista. Korjausten jälkeen tehtiin kolmiorimaa huopakatto, multapenkki perustus kunnostettiin ja tuuletusta parannettiin. Lisäksi ikkunat ja ovet kunnostettiin. Tuo näkyykin, kun on ikkunan puitteet maalattu ja katto on tosiaan uusi niin kuin pitääkin. Tarkkalan pihapiiri on perinteiseen peräpohjalaiseen tapaan rakennettu avoimeksi. Eli näin. Pihan keskellä oleva asuinrakennus ja navetta sijaitsevat suoraan toisiaan vastapäätä. Piharennolla on tulipaikka. Ja tuolla savi nuotiopaista. Vieressä virtaa kirkasvetinen Kuisjoki. Jokivarteen on siirretty sauna Kotaseljan tulipalossa tuhontuneelta kämpätä. Eli se on tuo uudempi sauna on tuolla se Kotaselältä siirretty sauna. Tarkkalasta on matkaa Savukosken kirkonkylälle noin 25 kilometriä. Lähin naapuri on ollut 4 kilometrin päässä. Lähde museovirasto ja Savukosken matkan. Tuossa on nuotiopaikka ja täällä on se savusauna on tosiaankin tuo näköjään. Pikku ikkuna on siinä. Tuo se vissi on. Tuo on sitten se, mikä oli se siirretty sauna. Ja tuolla se Kuisjoki. Ei ole kyllä kovin leveä joki. Joku 1,5 metriä leveä. Ei ole kyllä savusaunaakaan monta kertaa lämmitetty, kun ei ole kovin mustana hirre. Mutta aivan varmaan niin kuin alkuperäisessä asussa tuossa näkee, että alimmaisia hirsiä on laitettu vähän uusia. Ja purkamista varten on sitten merkitty tuolla on. Hirsikerrat merkitty. Tuossa on kasata ja tuossa on vuosiluku 1918. Nämä on kaikki lukossa. Näihin ei pääse mihinkään sisään, mutta Savukosken sivulla oli kyllä semmonen, että tänne järjestetään semmoisia opastettuja kierroksia. Ja oli yhteystiedot, että jos joku haluaa tulla, niin kirjoittava, että Tarkkalan erämaatilaa, niin tietoa löytyy. Tuossa muuten savusauna oven eessä on tommonen kivikasa. Ettehän tässä olisi vaan ollut vanha kiuas, että on siirretty sijansa verran tuo sauna sitten joskus. Enpä tiedä. Vaan onko kerätty sitten. Onko tässä ollut vähän peltoa tässä pihan ympärillä, niin siitä sitten. Naveta ovi oli auki. Tässäpä se on entisesti. Ei ne ole kyllä ollut kovin kummoiset olot. 1, 2, 3 partaa on siinä. Sitten tuolla olisiko ollut porsaita, kanoja. Lantakuilu on siinä. Luukkua ei ole ulkoseinässä. Tuostahan se on lapettu tietysti lantaluukusta pihalle. Tuossa oli muuten ihmisten vessa tuossa. Sama tonkin ja on pantu paskat. Tuolla on kanssa pikkunen aitaus, onko tuolla ollut vasiikka. Sitten uuni tuossa tuvan nurkassa, tai tuvan nurkassa, kun navetan nurkassa. Siinä on lämmitetty ja muuripata ollut siinä. Tätä on jouduttu aika paljonkin entiseen, mä tuolla ihan lyhyeltä asti noita hirsiä uusia. Tässä on tämä etteinen ja tuosta luukusta heinät sitten lapettu alas ja täällä on vain joku tämmönen varasto mikäli.
Saranat on siellä tuohta välissä. Ei ole montaa naulaa tarvittu tämmöiseen tekemiseen. Tuosta kun infotallusta luin, niin 80-luvulle asti on vielä asuttu tässä talossa. Poikamme Salomo. Ja sen jälkeen on tila ollut suvun kesäpaikkana vielä 1990-luvulla. Tuossa on sitä Riikosen perheestä kuvaa 20-luvulla ja sitten 30-luvun asussa tuo talo. Ja tuossa on sitten kuva, minkälaisessa kunnossa se on ollut ennen restaurantia. No niin, tämä paikka on nähty nyt. Siirrymme seuraavaan paikkaan, joka on mikä se olikaan, luntatapassa. Lapusta se oli tuo noin. Mulla on tämmöset oikein tulostetut paperit täällä. Saarivaaran poroaita. Tästä oli sinne nyt useampi 10 kilometriä matkaa. Lähdenpä ajelemaan sinne. No niin, tämäpä paikka on semmoinen kuin Saarivaaran poroaita. Ja museoviraston sivulla sanotaan tällä tavalla. Saarivaaran poroaita sijaitsee Luirojoen länsirannalla Tanhuan kylässä. Rakennettu perkoista, eli hirsistä. Tämä oli mulle aivan uusi termi, tämä perkka-aita, eli hirsiaita. Ja mä päätän tuossa tuota rakennetta. Eli ne on vain kirveellä lovettu nuo. Siinä ei nauloja tarvinnut käyttää ollenkaan. Limittäin menneen ja noin, nopea ollut tehdä. Ja tämä aita on ollut nykyisellä paikalla jo 1700-luvun loppupuolella ja käyttö on loppunut 1970-luvulla. Kunnostettu 1990 ja 1992 välisenä aikana erotuspaikalla muutamia porokämppiä. Saarivaaran poroaidat on kunnostettu 1992 valtion toimesta. Saarivaaran erotuspaikalla kunnostettiin 400 metriä honkahirsistä rakennettua liki 100-vuotiaista perkka-aitaa, eli tätä aitaa, ja sitten riuku-aitaa 500 metriä. Tässä itse riuku-aitaa ei, tuolla oli jotakin aitaa ja miten tässä nyt tämä aita menee? Tämä on nimittäin aika iso tämä. Joo, nyt tässä vaan tässä kappeimmalla kohdalla. Kappeimmalla kohdalla tuolla suolla näkyy sitä aitaa lisää. Että olisiko se siellä sitten se riukuaita. Sitten tällä tavalla on lainaus Lapin, eikö tuosta Savukosken matkailusivulta. Suurimmillaan vuosisadan vaihteessa poroja on tuotu erotukseen noin 100 kilometrin säteeltä ja enimmillään niitä on erotuksessa ollut 10-20 000 päätä. Saarivaaran kulta-aika päättyi vuosina 1917-18 poroissa raivonneeseen pernaruttoon. Poroluku oli kasvanut Oraniemen paliskunnassa liian suureksi, joten eläimet heikkenivät ja sairastuivat. Poroja kuoli niin paljon, että pääluku väheni 12 000 porosta alle 200. Sen jälkeen aidan käyttö jäi huomattavasti pienemmäksi hiipuen hiljalleen, kunnes viimeiset erotukset lopetettiin 70-luvun lopussa. 92 joulukuussa museoviraston aidalla tekemät entistämistyöt valmistuivat ja aita saatiin jälleen paliskunnan käyttöön. Sitten 30-luvulla tänne on tehty, tämä tie jatkuu vielä tuosta, siellä on jotakin kattelemista, niin 30-luvulla on tehty 4 porokämppää. Kämpät olivat erotusten aikaa täynnä väkeä. Yhtä kämpistä käytettiin kokouspaikkana ja sitä nimitettiinkin Palkisen kämpäksi.
Kämpistä 2 kunnostettiin 91-92. Kämpät ovat avoimia ja niitä voi vapaasti käyttää. Pitääpä lähteä kahtomaan se kämppä homma. Tuossa on muuten vieressäkin joku kämppä, mutta voi olla ihan joku kesämökki. Karran ja herran kämpät 500 metriä. Tuossa Saarivaaran poroerotus. Museovirasto korjasi 91-92. Minä olen nyt tuossa, niin tie jatkuu ja tuolla on 3 kämppää. No on 4. kämppä tuo, mikä on tuossa, niin Räikkälä. Ja tosiaan, tuossa on, niin tässä on sitä hirsiaitaa ja tuolla vielä on tuolla rannassa tuommoisia noita karsinoita. Ketska tuonne lähtee oikein kävelemään. No ainakin ne kämpät meikään katsomassa. Karra ja herran kämpät 500 metriä en löytänyt. Ajelin kyllä enemmänkin kuin 500 metriä ja ei sieltä kyllä lähtenyt mitään polkua eikä muuta, niin nyt meikään sitten katsoa tuota nuo karsinat vai mitä aitaa, kun se on tuolla perällä. 150 metriä oli, ei sen pitemmin matka. Osan tällä museovirastolle kyllä nytkin hommia, että aika pahasti on 30 vuodessa rapistunut nämä uudestaan. Tässä vaan näkyy näitä rakenteita. Eli täällä kun on otettu porot kiinni, niin ne on noista lunkasta aina laitettu sitten jokainen tuonne omaan karsinaan. Tuossa on niinku yhden ukon porot ollut tuossa karsinassa ja seuraava ukon porot on laitettu tuohon karsinaan. Ja ei ole saranoita, on vaan tuommoinen hahlo tuossa. Tässä näitä oli aika monta näitä karsinaa. Näillä on tietenkin poromiehillä varmasti omat nimitykset. Minä sanon karsinaksi, kun minä nyt en ole mikään poromies. Enkä tunne tätä sanastoa, mutta täältäpä ne on sitten omansa löytänyt. Mutta se on voinut olla kyllä melkoinen mekkala täälläkin, jos on ollut yli 10 000 poroa. En tiedä yhtä, että montako päivän joutuu näissä aitauksissa ne porot olemaan. Ja rauhoittuuko ne yhtä, että mitä nyt aina villauksia telekarissa nähnyt, nehän vaan ympyrää juoksee siellä aitauksessa, mutta juokseeko ne monta päivää sitä ympyrää vai rauhoittuuko ne tosiaan? Nukkuuko ne esimerkiksi yöllä, että onko täällä koko ajan hirveä meteli ja mekkala? Näitä nyt aika paljon kierrellyt näitä vanahoja poroaitauksia. Viime kesänä oli siellä Sammalselän poroaitauksessa, mikä oli kans entisöity. Ja mikäs se yksi poropaikka? Sallivaara. Sekin on siellä. Ja sinne pitää kävellä, oliko se 6 kilometriä. Siellä ei tullut käytyä, mutta se olisi kanssa semmonen yksi kohde, missä pitää vielä käydä. Näissä muuten poroerotuspaikalla niin näkee, että minkälaista tämä on alun perin ollut tämä puusto täällä. Helvetinmoisia mäntyjä. Tää ei tämmöisiä ole säilynyt täällä Lapissa kuin poroerotuspaikalla. Muutenhan tää on hakattu ainakin yhteen kertaan koko saatana Lappi. No tietenkin nuo kansallispuistot on hakkaamatonta paikkaa, mutta ne sittenkin kun tuolta ajelin Savukoskelta ja no, otapa nyt 25 kilometriä eli ensin sinne Tarkkalaan ja sieltä oli 44 kilometriä tänne, niin tässä on niin ensimmäiset tämän koko luokan puut. Muuten on ollut semmoista talousmettä. Kyllä, kyllä. Seuraava paikka on kans tuossa. Tanhuan kylällä. Ja kylältä muutaman metri Luurojokkeen ylävirtaan. Siellä on semmonen vanha arkeologinen paikka. Mukkalan kalmisto. Siellä nyt on kaiken vähiten näkemistä, kun nämä luut on ollut siellä maan alla ja siellä on kaivettu ja siinä on varmaan heinä päällä, mutta ihan mielenkiinnosta käyn. Luenpa sitten taas lapusta, että mikä paikka siellä on. Navigaattorina on vanha kun on Montana. Kyllä se tabletti on hyvä, mutta kun mä en luota siihen, saatana, että se pelaa yhden päivän ajankaan, niin on tänne tehnyt kyllä tabletilla nuo jäljet. Ja aina jokainen osuus on omana jälkennään tuolla. Nyt ollaan osuu vielä Tarkkala Saarivaara. 44 kilometriä oli se. Ja seuraavan Saarivaara Mukkala. 18 kilometriä. Me napsataan siitä. Näytä kartassa ja väri.
Vanna sen väri vähän näkyvämpi, tuommoinen violetti. Ja sitten kun pannaan kartta näköiselle, tuoltapa se tie lähteekin. Ja nyt kun minä ajan sinne toiseen paikkaan, niin minä tiedän, että seuraava kohe on sitten Mukkala ja Lokka, millä nimellä se mulla oli siellä. Minä laitan sen sieltä näkyviin, niin tiedän matka ja väriin siihen. Ja sillä tavalla tämä on ihan kätevä. Tämä nyt pelaa saakeli varmaan atomisodan jälkeenkin tämä Montana. Tämä on kyllä luotettava peli. Tabletti mulla on tuolla takapoksissa. Minä saan tabletilla sitten siirrettyä suoraan tuonne Montanan muistikortille tuon jäljen tai jonkun, jos me haluaisin jotakin muuta tehdä. Tuolla on muuten joku se koira, keltaiset liivit päällä. Kanakoira, sopiko sitä nyt meitä etellä nyt? Lintuja tällä alueella vissiin sopii. Nyt ollaan Mukkalassa, Tanhuan kylältä Luirojokivartta jonkun verran ylävirtaa. Ja tämäpä on semmoinen paikka, tämä Mukkala. Vuonna 1907 arkeologi A.M. Talkren teki ilmoituksen kruununtorppari Reeti Neitolan 2 vuotta aikaisemmin tekemästä luurankolöydöstä. Ja se on kirjoitettu näin. Entisaikainen hautausmaa on Sodankylän Luirojoen itäpuolella Rakokosken talon luona. Pellosta on näet Reetrikki Neitolaa peltoa perätessään löytänyt suuren määrän ihmisen luita. Samaten on luita löydetty alempaa joen varresta Tanhualta. Sitten 31 vuonna on tehty seuraava ilmoitus. Sen mukaan Tanhuan kylästä Mukkalan talon alueelta oli jälleen löydetty luuranko, jonka mukana olisi ollut aarre. Ja aartella on viitattu ilmeisesti näihin haudan sisältämiin esineisiin. Ja kesällä 34 on arkeologi Jorma Leppäaho tehnyt tänne virkamatkan tutkimaan sitä kalmista. Ja täältä on löydetty 8 hautaa. Ne on tuolta, tämä on se Mukkalan talo vissi, eikö mikä talo se oli? Rakokosken talo. Tuolta pellon reunasta on löydetty niitä ja sitten tuosta jokitörmästä on löydetty 1 hauta. Ja jos me sanoin, 8 hautaa, josta 1 oli Lapin noidan kalmisto, rummun jäännöksinen ja muinen aarteinen, jotka luovutettiin museovirastolle. Löydöt sisältävät muun muassa pronssia, kuparirenkaita, ketjuja, sormuksia, rautaisia hautaristeja ja rahoja. Ja rahat on ollut 1590-luvulta. Ja hautojen arveltiin olevan vuoden 1600 vaiheilta. Näin on kirjoittanut museovirasto. Sitten Tanhuan kylän www-sivulta on kerätty tietoa tästä hommasta. Ja tässä nyt ei periaatteessa ole mitään näkemistä. Enää, kun ne arkeologit käynyt ne hauvat tuolla aukomassa ja tutkimassa. Mutta sen verran, että tuo tosiaan ollut joku saamelaisten hautausmaa. Ja siihen aikaan ei ole ne hauvat ollut syvällä, että ne on saattanut olla niin kuin kyynärän syvyydessä. Eli justiin peitetty vain pikkusen hiekalla. Ja ei ole varsinaisia arkkuja ollut. On saattanut olla semmoinen kehikko vai lauasta tehty, minkä sisällä ne on pantu sitten vaatteineen päivinne. Tästä löytyy kyllä aika paljon tietoa. Esimerkiksi semmoinen sivusto kuin tuo Kalmistopiiri, se on tämmöisten arkeologien ja historian tutkijoiden pitämä sivusto, niin sieltä löytyy hyvä juttu tästä. Ja ihan kun kirjoittaa, että Mukkalan kalmisto hakusanaksi, niin löytyy kyllä tietoa. Ihan mielenkiintoista luettavaa. Että tämmöinen paikka on tämä. Tämmöiset materiaalit tulostin tässä on ja kartta on, että näkee sitten vähän, että missä niitä hautoja on ollut. Tämä on museoviraston sivulta kaapattu tämä kuva. No nyt piti tabletti kaivella esille, kun mulla oli hienosti lappu ja siinä kartta ja teksti. Mutta kun mulla ei ollut tuossa Karminissa sitten saakeli sitä täppää ja tuo nyt on aivan hukas. Niin nyt kun me katsoin tästä tabletilta, niin tuossa mulla on paikka. Ne on mennyt sitä vähän yli tai ohi. Elikkä nyt takaisinpäin ja tuolta sitten niin ei ensimmäinen, vaan toinen mehtäautotie lähtee ylöspäin. Melko huono kuntoisia on kyllä katkoviiva, että saa nähdä näkyykö sieltä mitään, mutta käänpä kokkelemassa. Hangasvaaran kirkko olisi tuo kohde. Niin, löytyyhän se oikea paikkakin. Välillä joutuu jalkautumaan, mutta tämä on hyvä vaan.
päivä istuu mopetin kyyvissä, niin välillä kävelen, vaikka nämä nyt pitkiä reissuja on. Kävelyhommat. Nyt on sillä tavalla huono homma, että aurinko paistaa justiinsa tuosta. En tiedä näkyykö tuosta oikein mitään vastavalla. Mutta kyseessä on Hangasvaaran kirkko niminen tuommoinen kallio. Ja tästä kirjoitetaan museoviraston sivulla näin. Hangasvaaralla on kivistä muodostettu pyöreä jyrkkälaitainen röykkiö nimeltään Hangasvaaran kirkko. Tarinan mukaan lappalaiset ovat palvelleet kirkossa jumaliaan, lainausmerkeissä on tuolleen kirjoitettu. Samanlainen, mutta pienempi kirkko on Kuisvaaran laidalla. Tarina saattaa viitata Hangasvaaran pohjoisosassa olevan Hangasvaaran kirkkonimiseen huippuun. Inventoinnin 2011 mukaan Hangasvaaran kirkko on melko pienialainen, jyrkkäreunainen ja louhikkoinen. Varsinkin pohjoisesta päin katsottuna se erottuu maastostaan jyrkästi kohoavana rökkiemäisenä muodostelmana. Tuonne pitäisi tosi kiivetä sieltä maasta enää tämän miltä. Mitään ihmistoiminnan merkkejä paikalta ei kuitenkaan investoinnissa löydetty. Että kiivetähän tuonne pitäisi tästä näitä miltä. Ja silloin viime vuonna, vai toissa vuonna kävi, oli siinä semmoinen kuin nuolikirkko. Ja sekään ei ole muuten kaukana tästä Tanhuasta. Ja tämäkin oli vain 5 kilometrin päässä tämä Hangasvaaran kirkko ja sitten se Kuisvaara, niin olisiko se parikymmentä kilometriä. Tässä on kyllä näitä pyhiä paikkoja lähekkään monta. Kyllähän tuonne tietysti, jos eväät matkassa ja muuta, niin voisi kiivetäkin. Perkele, kun aurinko justiinsa paistaa, niin ei enää itsekään oikein tuonne. Tuommoinen kivijyppyrähän tuo. Aika isosta lohkarasta tehty. Tai eihän tuota tehty, vaan muodostunut. No en lähde kiikkumaan. On mennä alkaa nelivetopeliksi, jos tuonne meinaa kiivetä. No niin, sattupa semmoinen tapaus, että on täällä Lokaan tekoaltaa itäpuolella. Ja täällä on tuo Moskun museo, eli Moskun kotitalo, mikä on entisöity. Ja läksin sinne. Ja taas on paperit mulla kaikki täällä, mistä lukee. Mutta siellähän sattukin olemaan Moskun tyttären poika. Se on heidän suvun hallussa tuo talo ja hän esitteli sitten mulle ja hänen kanssaan rupatteli tuossa tovit, niin eihän me muistanut kuvat. Helekkari veikö, kun kuuntelin hänen juttuja, Tapani, Patapio. Ja ensi kesänä pitää tulla tänne porukalle ja pyydetään esittely sitten, että se pitää järjestää semmoinen moskujutaus tai joku semmoinen. Valokuvia kyllä napsin tuolla ja niitä laittelen tuohon videolle, että niistä näkyy jotakin itse. Mutta mie meni kyllä ihan sanattomaksi, kun kuuntelin jotain juttuja, niin unohtui tosiaan kuvatakin. No, katsotaanpa, saako sitä seuraavasta paikasta mitään kuvattua. Nyt on kommeta mettää tuossa. Vähän matka tuosta Moskun talolta takaisinpäin, niin varan rinnettä tuommoista vanhaa aihkikkoa. Ei näy kantoja. Tuulen kaadot on vaan otettu pois. Toisella puolella on sitten mettää hakattu, mutta tämmöstähän tämä on. Tämä oli kyllä hieno kokemus käydä tuolla. Onpa niin erikoinen kivi, että pakko oli pysähtyä. Ajoin jo ohi, niin piti kääntyä takaisin. Aivan kun olisi katkennut tuosta tuo kärki.
Mutta mistä helvetissä tuonne ylös on tuommoinen iso kivi tullut? Aivan kuin kiilana olisi. Muutenkin niin kummallisesti tämä rappautunut tämä kivi. Erikoisen näköistä. On kyllä. Kylläpä kyllä. On paljon ihmettelemistä ihmiselle. On kyllä autotappaus. No ei se auto jää ihmettelemään. Vielä on paljon nähtävyyksiä käymättä. 200 kilometriä ajanut ja kello on kohta 3 ja me 9 läksin, niin 6 tuntia kun me ollaan ajanut. Laskinko oikein? Umpikuja! Yksi kohe mulla on vain lapulla. En perkele, laiskotti eilen, en jaksanut navigaattorin laittaa, niin väärästä risteyksestä käänsin. Hieno suo on tuolla. Mettää on tuommoisia, tai mettä kun ne uraat vaan tuolla ei tie jatku, mutta ei se mitään. Tuli muutaman kilometrin ylimääräinen lenkki. Tää kääntyä takaisin ja lähteä kahtelemaan, löytyykö se sieltä paikasta. No niin, hukkaressu oli tämäkin. Menne noin pieneksi tuo polku tuossa. Olisi vielä arviolta ainakin 0,5 kilometriä tuota tienpohjia ja sitten 200 metriä sivuun lähteä kävelemään. Siellä olisi ollut tuo jatkosodan aikainen saksalaisten etuvartioasema. Noita näkyy noita korsuja siellä, ja, tai korsun pohjia. Oliko siellä 6 vai montakohan siellä oli? Kyllähän mulla on ne tuolla paperissa ylhäällä, mutta en lähde tuonne enää könyämään. Tässä on vielä muutama paikka tien varressakin nähtäviä. Helekkarin liukas tämä tie. Aivan tuommoista savvea. Tuossa on kyllä kuorma-auton jäljet, tai onko rattorin peräkärryä vajetty. Ei ole kyllä rattorin takarenkkaan jäljet, että olisiko se vaan kuorma-auto ollut. Niin ajellut tosissaan sopi kieli keskellä suuta ajaa, että ei ala liipsum. No ei tästä nyt ole loppupelissä tullut. Olisiko 5 kilometriä ylimääräistä? Siinäpä on vanha poroajan jäänteitä. Tämä paikka on lipakka selkä. Ja tämä selkäaita on semmonen, kun luetaan museoviraston materiaalista, että kyseessä on 1800-1900-lukujen taitteeseen ajoittuvan paliskuntien välisen poroaidan, niin sanotun suuren selkäaidan jäännös. Aita on alkanut Kuolajärveltä ja päätynyt Ounasjokkeen, eli se on ollut helekkarin pitkä, useampi 100 kilometriä. Näitä ajanpätkiä on vähän siellä ja täällä. Tässä ei näy kyllä kuin tuo yksi rytöiläjä. Mutta niitä on tuolla jossakin parempiakin pätkiä, mutta ne ei ole tien varressa, niin minä nyt otin tämän, mikä on tien varressa, niin helpomman kohteen tässä. Ja tässä nyt ei hirveästi ole muuta sanomista, mutta näin lukee vielä, että suurimmaksi osaksi aita on jo pahoin hajonnut, mutta paikoin sitä on jo vaan maastossa pystyssä. Selkäaita liittyy myös ensimmäisen maailmansodan tapahtumiin, sillä siitä muodostui Murmanin alueella pidettävien sotavankien pakoreitti Ruotsiin. Eli tuota pitkin on kävely. Olisi kyllä ihan mielenkiintoista tietää, että mihinkä suuntaan. Tuleeko se tuolta vai mihinkä tämä on menossa. Tuosta ei tuosta yhdestä pätkästä saa selvää. Jos se tuolta tulisi, niin sehän jatkuisi sitten tuonne päin. Tuolla on tie ja mulla on motskarikki tuolla. Minäpä kävelen tuonne toiselle puolelle, jos sieltä näkyy jotain. Niin otetaanpa sitten lisää vilimi. Tuolla on tuluppio ja sokli. Ja tuonne päin Savukoski. Tuossa taisi olla, että No me vasta tuli sitä Lattunan tiehaarasta ohi, eli paljon tästä olisi tuohon tuluppio. 10 kilometriä ehkä. Ei täällä tien toisella puolellakaan mitään näy. Täällä on tätä maapuutakin aika paljon, niin menee sekaisin näiden kanssa. Mutta museoviraston sivulla oli tähän tien toisellekin puolelle joku täppä laitettu, että täällä pitäisi jotakin olla mukaan. Ei ainakaan meikäläisen harjantumattoman silmään kyllä erotu mitään ylimääräistä. Tuossa on joku seiväs. Olisiko tuossa niitä? En tiedä.
Joo, ei oo kyllä mitään näkemisen arvosta. Tässä tietää semmonen pätkä, missä sitä on pystyssä. Pystyssä ei käydä kahtelemassa sitä sitten. Nyt on mielenkiintoinen paikka. Vaikka tässäkään nyt ei oo mitään näkemistä, kun Mäntykangasta vain. Mutta tuota niin... Täältä löydettiin 2020. Niin, 1000 vuotta vanha hauta. Elikkä ollaan tässä sotaa taipaleella. Ja mäpä luen, mitä tässä on tapahtunut. Kohteelta on tehty löytöjä, jotka heinäkuun 2020 tarkastuksen perusteella viittasivat myöhäisrautakautiseen polttohautaan. Täältä on löydetty partakirves, neula, putkikeihän kärki ja vyön solki. Ne on polttohaudattu yhdessä vainajan kanssa noin 800-luvulla. En tiedä, onko tuo muovikeppi tuossa. Olisiko se tuosta löydetty? Kun täällä on vähän hankala mitään. Kun arkeologit täällä on käynyt tönkäämässä, mutta ne on kyllä niin siististi laittanut kaikki, että ei tässä nyt osaa sanoa, että mitä tässä on kaivettu ja missä ei. Mutta vuonna 2021 kohteella tehtiin lisää myöhäisen rautakauteen ajoittuvia löytöjä. Saman vuoden koetutkimuksessa esineiden löytöpaikalta löydettiin punaammulta läiskiä, jotka voivat olla ruumishautoja. Maanpintaa ei viikon verran kestäneessä tutkimuksessa avattu laajasti, vaan maastoa haravoitiin yhdessä Lapin ammattikorkeakoulun opettajien ja kohteen kesällä 2020 löytäneen ryhmä Kelsinkäisen kanssa. Kyseessä ei ole tyypillinen kalmisto, jossa hautoja olisi vierivieressä, vaan hautojen välillä on 50-70 metriä. Ja täällä on kyllä jotakin merkkejä. Niin kuin tuossa on noita spray-jälkiä. Sitten tuolla pilikkoja oli viistelty. Että olisiko ne merkkiä siitä, mistä ne on kaivellut tai jotta, en tiedä. Ja sotatunturi on tuossa tien toisella puolella, se kohoaa aika jyrkästi. Ja tuollahan se varsinainen, taitaa se sota taival olla, eli tuostahan on venneet väjetty yli. Kemijokea pitkin on tultu etelästä päin ja sitten tuosta väjetty sota taipaleen yli, niin sitten on päästy semmoisen vesistön, mikä laskee tuonne jäämereen. Kyllä täällä on väkeä ollut, jos täällä on kerran jo 1000 vuotta sitten joku hauvattukin, niin kyllä se on ollut joku kauppareitti tai joku. Liekkä olleet viikinkejä vai mitä? Sitäpä ei tiedä. No sitten jos tietä kävelisi vielä tuonnepäin, niin siellä olisi vielä semmoinen tien leikkauskohta. Niin siinä oli museoviraston sivulla, että se on kivikautinen tai pronssikautinen asuinpaikka, että sieltä niitä kvartsi-iskoksia on löytynyt sieltä tieltä ja sen semmoista. Mutta enpä lähennyt niitä kvartsi-iskoksia sieltä etsimään. Nehän löytyy ihan kun kävelee vain tien pintaa pitkin, niin siitä semmoisia kirkkaita, tavalaakeita, teräviä kiveen palasi. Tuossa on muuten joku merkki. Arkeologit on hieno. Nelonen on siinä. Eli tuossa on joku. Mikä on se joku sitten? Sehän ei. Maalikko tiiä tuolla maalla. Tämmönen pakka on tämä. Sotataiva. Tämä suo on vissiin se, mitä pitkin on veijetty ne venneet yli. Tuossa näkyy tuo sotatunturi. Tuolla onkin tämmönen valkoinen paalu. Tulee aika tuoreen näköisiä pikku kuoppia tuossa, missä kävi kääntymässä. Onkohan täällä ne kääntynyt saatana tönkämässä? No, metalli. Ilmaisin miehet. En tiedä mikä tämä. Olisiko rajapyykki tai joku? Kyllä tuommoista rajapyykkiä. Tuossa menee poloku. Liittyykö porohoitoon vai savotta hommiin vai mihinkä liittyy? En tiedä. Vaan tuota polokoa pitkin, kun on sitten tämä sotataiva ylitetty. Mutta ne on niitä venneitä vetänyt kuitenkin. Niin. Onko täällä ollut sitten joku semmonen telatie tai joku? Tai useampi ukko, niin kyllähän se nyt venepäivässä hiirittyy. No lähinpä nyt kuitenkin käymään tässäkin viikautisella asuinpaikalla, kun pikkunen Indiana Jones on se asuu Mäkälässä vieläkin. Niin kylläpä tästä kun vähän kattelin, niin tältä näitä kvartsi-iskuksia löytyy. Tuossakin on helkkariterävä, tällä kyllä lihaa leikkasi.
Melkein läpinäkyy tuosta niin ohutta tuo. Tuolla on pienempiä palasia. Toisella kivellähän sitä on löyty tuota kvartsia, että siitä saadaan teräviä sirpaleita. Tuollakin on joku, mutta pientä sipruun. On täällä maassa, kyllä. Sehän ei syvällä ole. Eihän maan päällähän ei ole hiekkaa satanut. Niin vaikka tuohon olisi 1000 vuotta sitten pantu jottaa tuohon, niin eihän se mene tuonne maan alle. Sehän jäi tuohon pintaan. Siihen tulee vaan kariketta päälle. Tuossakin pikkupalainen. Tuossa on pyöristetty. Se on luonnontuote. Tuommoinen pyörempi. Sitten jos on terävä, niin sitten se on tuota ihmisen tekemä. Tämmöisistä leikkauksistahan niitä löytyy justiinsa hyvin. Tuohon kun on ajettu hiekkaa muualta, niin tuosta nyt ei saa selvä. Mutta nuo voisi hyvinkin olla mitä tuossa oli. Kyllä ihan kivikaueltaan peräisin olevia. Kivikaueltaan peräisin olevia kiviä. Isompi kvartsin möykky tuossa. Mukava olisi joskus käydä kahtelemassa, kun on arkeologit tönkää, että mitenkä ne löytää. Vielä olisi yksi paikka. Savottakämppä. Nyt ollaan tuota, jos tämä on kivikautta, niin tämähän on monta 1000 vuotta vanhaa ja äsken oli 1000 vuotta vanha hauta. Hautapaikka ja tuota tuossakin on 1000 vuotta vanha hautapaikka ja sitten on ollut 100 vuotta vanhoja poroaitoja, niin nyt on sitten uusin paikka kaikista, niin on tuota 50-luvulla vai 60-luvulla tehty Savotta kämppä. Eipä käy sen kahtelemassa. Tästä taas olla 80 kilometriä Savukoskelle. Sitten on päivä ajeltu. Katsotaan, paskakärpäinen tuli sormen päälle istumaan. Onneksi lähti lentoon. Reutuvaaran kämppäkartano. Siellä on nyt näköjään asukkaita, kun tuolla on tuota koiralle vesikupit tuolla. Ja täällähän monennäköistä rakennusta on kellaria ja paskahuusia ja tuolla on isoa varastoa ja liiteriä. Ja koska on ollut hevostallia tai jotakin, varmaan on saunakin jossakin. Ja monta tulisia on tuolla kämpässäkin. 1, 2, 3, 4, 5 on savupiippoja. Minäpäs luen tuolta, mitä lukkaa. Okei, tuolla taulussa. Hetkinen. No niin, tässä lukee näin, että Reutuvaaran kämppäkartano rakennettiin ensimmäisen kerran vuonna 1951 ja se toimii Lipakan työmaan kuutoskämppänä. Myöhemmin kämppä on siirretty 2 kertaa. 60-luvun lopulle saakka ollut käytössä. Kämppäkartanoon kuuluvat 2-pääsen kämpän lisäksi sauna, 10 hevosen talli, liiteri, kellari sekä käymälät. Kämppä on piharakennuksinen restauroitu jälkipolvien käyttöön 88-90 Museoviraston, Savukosken työvoimatoimisto ja Savukosken kunnan yhteistyönä. Kämppäkartanon rakennuksista talli on jouduttu rakentamaan kokonaan uudestaan. Nykyisin kämpän pihapiirin rakennuksen omistaa Museovirasto ja Maapohjan metsähallitus. Savukosken kunnalla on kämppäkartanon hallintaoikeus ja se myös huolehtii paikan vuokraamisesta. Kuvat, mitä tuossa on otettu vuonna 1988. Elikkä tuota niin katto on vielä painunut sisään ja tuossa kuvassa näkyy varien. Savukosken kunniakas Savotta-historia alkaa jo 1910-luvulta, jolloin ensimmäiset savotat alkoivat. Bla bla bla, siinä on noita juttuja. Kämppämajoitus jäi historiaan vuonna 1988 ja uittokin loppui Kemijoessa vuonna 1991.
silleesti. Paikallisesta savottakulttuurista jälkipolville kertovat pitäjän eri puolilla sijaitsevat vanhat kunnostetut savottakämpät. Reutuvaara, Alatammi, Kuusikko, Ojan kämppä, Kirkon kylässä. Enpä kehtaa tuonne lähteä sen kummemmin kattelemaan, kun tuota siellä oli kerran niitä varmaan niitä majoittuja. Nuo on kyllä säpit noissa raatotangon tuossa ovissa, että tuonne sisälle pääsee, mutta oli nuo kaikki koirapehkeet kupit tuolla, niin en lähde, niin eihän rehkettä. Mutta perkele, kun kaikki on lukossa aina. Olisi mukava kyllä joskus näitä päivästä kahtelemaan ja kiertelemään, että minkälaisia paikkoja ne on ollut, mutta ei onnistu. Mutta kuvasta nyt näkyy, minkä näköinen paikka tuo on. Iso kämppä. No nyt on taitaa mulla kaikki kohteet käytynä, mitä tälle päivälle on ollut. Se nyt vieläkin vähän harmittaa, että siitä ei tullut elävää kuvaa sitä Mouskun kämpästä, mutta se on kyllä semmoinen paikka, että ansaitsee ihan niin kuin oman reissun erikseen sinne. Ja jospa sitä ensi kesänä vaikka sitten sinne lähtisi. Se oli niin mukava se isäntä siellä, että niitä juttuja on mukava kuunnella. No nyt me lähden ajelemaan tuonne majoitusta kohti. Moro! Sumuinen aamu. Aste oli ollut pakkasta siivoojan mukaan tuolla Savukoskella aamulla. Ei ollut kyllä motskarissa tuolla jäässä. 1,5 astetta näytti plus. Hienon näköinen Kemijoki tässä ja Viitarannan sillalla on tuosta. Ajelen kotiin päin Kemijärvelle, menen tätä pikkutietä Kemijoki vartta pitkin. Tää tästä Viitarannalta menee Kemijoen yli tuonne. Kumpi ranta nyt tämä on? Itärannalle ja siitä sitten seuraalle Kemijoen rantoja tuonne Pelekosen nimelle asti. Ja sitten se taitaa mennä vähän sisämaahan päin tämä tietos. Olen kerran ajanut se just toosipperi, mutta ajetaan nyt toosipperistä. Tulee vähän tutummaksi. Kyllä se aika iso joki on tällä korkeudella jo tämä Kemijoki. Kaikkea sitä matkoilla on näkki. Tämmöistä en ole kyllä ennen nähnyt, kun on murskattu nuo tien reunat, niin tielle on kaikki. Helvetti, minkälaista risukkoa tämä on tämä ajel. Onkohan tämä nyt aivan tiennyt, mitä tuo tekee tuo murskakuski? Perkele. Tää pitäisi käydä haravoimassa tämä tie puhtaaksi. Vuotosjoki. Ei ole pitkä matka, niin laskee Kemijokia tuossa. Muutaman mutkan tekki. Tää on tämmönen erämääjoki. Tuolla Vuotoksen... Oliko siellä ihan jopa semmonen vuotostunturi? Tuossa näkyy tuu. Sillalla ollaan muutaman mutkan ja sitten on Kemijoki tuu. Niin, että oliko tuolla joku vuotostunturikin tuolla. Kairassa. Ei tullut siellä ajeltua, tuosta lähtee. Sillan jälkeen kääntyy tie Vuotoksen tie, sieltä varmasti pääsisi jonnekin läpi ajelemaan. En lähde nyt seikkailemaan, pitäisi vähän suunnitella sitä reittiä etukäteen. Mutta kylläpä on mahtava päivä tulossa. Aurinko paistaa ihan pilvettömältä taivaalta ja 6 astetta näyttää. Lämmin päivä. Saa nähdä, joutuuko heittää välihousut pois. Aamulla pisti yhdet ylimääräiset. Hieno on päivä. Ja onneksi loppui se risusavotta tuosta tieltä, niin nyt on ihan mukava ajaa. Muutama terävä kuoppa ollut vielä tuossa tiellä. On lyönyt iskarit pohjaan. Hiljalleen körrytellään tässä. Tässähän oli oikein nuotiopaikkakin sillä korvassa. Vuotoksen suun tulipaikka. Pelkosen nimen kunta ylläpittäjä. Nuotiopaikka ja sitten liiteri ja siellä oli jopa puitakin. En kahtonut, oliko tuossa paskahuusi. Katopas tuossa, mikä oli tuo palokärki. Pakan.
Tämä on kyllä enemmänkin tota sahapuru. Mistä se? Tuo. Tämä on hevosmuurahaiset, kun on tuota sahapurua tehnyt ja se on sitten palokärki hakannut. Se on ehkä nyt hevosmuurahaiset. Niin se on varmasti ollut. 1999 valopilkku tarkoittaa tätä Pelekosenniemen siltaa. Kirkkokellot tuolla sopi justiin. Kemijoen ylittävää siltaa tässä kirkkokylän kohdalla. Tässä on ollut lossi sitä ennen ja talvella jäätie. En ole ikinä ajanut tätä siltaa pitkin, niin nyt kävin ajamassa. Jatkan tuota itäpuolta Kemijoista.